Kiitos. Mä oon tosiaan Terhi Pippuri ja tuon terveiset pääkaupunkiseudun LAPE-kehittämisestä. Itse toimin siellä kehittämiskoordinaattorina tässä varhaiskasvatuskoulu-oppilaitososiossa. Joo. Me tehdään pääkaupunkiseudulla 6 kuntaa tekee yhteistä kehittämistyötä, missä tavoitteena on vahvistaa lasten ja nuorten osallisuutta ja yhteisöllisyyttä. Ja me ollaan fokusoitu meidän kehittämistä opiskeluhuoltoon. Ja me halutaan opiskeluhuoltoon yhdenmukaisuutta ja tasalaatuisuutta lasten ja nuorten näkökulmasta sitä, että riippumatta siitä, että missä koulussa tai missä kunnassa tai opiskelee joko suomen tai ruotsin kielellä, niin opiskeluhuollossa olisi joitakin samanlaisia toimintakäytänteitä. Ja tähän tavoitteeseen me ollaan pyritty sillä, että me ollaan kehitetty vähän yli 10 tämmöistä toimintatapaa, joita nyt sitten tässä vaiheessa oikeastaan lähdetään juurruttamaan ja levittämään hankekuntiin. Ja tämä prosessi on mennyt niin, että me kerättiin hyviä käytänteitä hankekunnista ja arvioitiin ja mallinnettiin niitä ja ollaan pilotoitu, eli saatu kokemuksia opiskeluhuollon ammattilaisilta ja lapsilta ja nuorilta. Ja nyt se toimintamalli, josta mä tänään teille kerron, on tosiaan tämä 7-luokkalaisten ja lukion ekavuosikurssin opiskelijoiden hyvinvointikeskustelu. Ja ehkä tässä vaiheessa voi jo sanoa, että tämä on aivan toimiva malli varmasti myös toisen asteen ammatilliseen koulutukseen, mutta tässä vaiheessa me kokeilimme ja pilotoimme sitä 7-luokilla ja lukiossa. No, tällä hetkellä tilanne on se, että opiskeluhuoltoa ei vielä riittävän hyvin tunneta. Karvin oppilas- ja opiskelijahuoltolakia koskevan toimeenpanon arvioinnissa todettiin, että 70% opiskelijoista vastasi, että he eivät tällä hetkellä tiedä. 70% vastasi, että he tietää, että mistä voi hakea apua, jos on huolia omaan kotitilanteeseen liittyen. Niin tämän meidän hyvinvointikeskustelun yksi idea on tehdä opiskeluhuoltoa näkyväksi ja tunnetuksi, niin että opiskelijat tietää, että ketkä ne meidän opiskeluhuollon toimijat tässä koulussa on, mitä ne tekee ja missä asioissa minä voisin sieltä hakea apua. Ja tämä hyvinvointikeskustelu toteutetaan syyslukukauden aikana pienissä ryhmissä. Ja tämä keskustelu korvaa sen ehkä vanhan aiemman toimintatavan, missä siinä heti suunnilleen ensimmäisenä koulupäivinä kuraattori, psykologi ja terveydenhoitaja piipahtaa luokassa kertomassa, että keitä me ollaan ja mitä me tehdään. Me ollaan saatu nuorilta palautetta, että niistä piipahduksista menee paljon sivusuun, että tarvitaan vähän niin kuin syvällisempää pysähtymistä. Varsinkin just siinä koulun alkaessa niin tapahtuu niin paljon ja tulee niin paljon uutta tietoa, että on tärkeää, että tähän on varattu ihan oma aika. Ja tämän hyvinvointikeskustelun ajatus on myös se, että tämä vastaa nuorten omaan toiveeseen. Esimerkiksi Espoossa nuorisovaltuusto on ollut aloitteellinen sen suhteen, että he ovat toivoneet tämmöisiä systemaattisia psykologin, kuraattorin tapaamisia. Tämä on nyt tapaaminen, mutta pienessä ryhmässä. Ja me ollaan pilotoitu tätä tämän syksyn aikana. Mä kohta kerron vähän niistä tuloksista. Ja kuten näkyy tuosta oikeanpuoleisesta sarakkeesta, niin on tehty päätös, että tämä otetaan käyttöön näissä pääkaupunkiseudun LAPE-hankekunnissa. Ja tällainen tämä hyvinvointikeskustelu sitten käytännössä on. Eli aluksi esittäydytään, opiskeluhuollon toimijat kertoo tietenkin itsestään ja käydään läpi, että ketä siinä ryhmässä on paikalla. Ja sen jälkeen esitellään opiskeluhuoltoa erikseen yksilökohtaista opiskeluhuoltoa ja myös yhteisöllistä opiskeluhuoltoa. Ja tämä on nyt tehty tämä keskustelurunko niin, että voi 45 minuutin ajassa toteuttaa. Ja tosiaan noin 4 hengen ryhmässä, mutta se pitää ihan sitten koulukohtaisesti sopia tai tavallaan miettiä, että miten se siihen kouluun parhaiten sopii, että mikä on sopivan kokoinen ryhmä. Ja sitten me on hyödynnetty tässä Suomen mielenterveysseuran mielenterveyden kättä. Ei lähdetty nyt kehittämään mitään uudenlaista keskustelumallia tai runkoa, vaan ajateltiin, että siinä on hyvä toimiva malli, niin sitä voidaan hyvin hyödyntää myös tässä hyvinvointikeskustelussa. Ja se on tässä. Tämä on varmaan monille tuttu. Tämä on hyvä konkretisoi tämä käsi sen, että mistä kaikista meidän hyvinvointi koostuu. Ja nämä on myös niitä asioita, joihin jokainen voi itse vaikuttaa. Ja tätä keskustelua käydään sitten sen ryhmän kanssa ikään kuin peilaten siihen, että jos näihin mainittuihin asioihin liittyen tulee huolia,
omaan itseen liittyen, niin miten voisi koulusta saada apua ja tukea? No sitten on vielä palautteita, mitä me ollaan tämän syksyn aikana oppilailta saatu. Oppilaat antoi tälle kouluarvosanan 8-, hyvä. Ja 3/4 oli sitä mieltä, että tämä kannattaa ottaa vakituiseksi työkäytännöksi. Mutta tuolla on myös joitakin tämmöisiä muutosehdotuksia, mitä oppilailta nousi. Muun muassa toi, että he toivovat enemmän tietoa päihteistä. Ja tärkeä on myös toi pointti, että ettei tarvitse kertoa omista yksityisistä asioistaan muiden kuulen. Että se pitää huolehtia, että kun se on kuitenkin ryhmäkeskustelu, että minkälaisia asioita siinä nostetaan esiin. No, tässä on palautetta opiskeluhuollon toimijoilta. He antoivat hyvää palautetta siitä mielenterveyden kädestä, että se toimii myös tällaisessa hyvinvointikeskustelussa oikein hyvin. Ja tuossa näkyy, että millaista muuta palautetta on tullut. Tänä syksynä, kun me tätä pilotoitiin, niin vähän niin kuin käytännön syistä näitä piti kokeilla aika varhaisessa vaiheessa syksyä, mutta niin kuin palautteissa tuli, niin se olisi ehkä parempi vähän antaa oppilaille siinä uudessa koulussa vähän aikaa, muutamien tai useidenkin kouluviikkojen kulua, ja sitten on hyvä hetki rauhoittua tähän, koska siinä alkusyksyllä muun muassa ryhmäyttäminen on sellainen asia, joka vie paljon myös opiskeluhuollon toimijoiden resursseja. Tämä on varmaan sellainen selkeä malli, että jos joku innostuu muissakin kunnissa, niin tämä on helppo ottaa käyttöön. Kiitos. Kiitos, Terhi. Oliko se niin, että teillä oli kaikki nämä palvelujen edustajat, että oli kouluterveydenhuolto, kuraattori ja psykologi? No, me ollaan pilotoitu tätä psykologi-kuraattorityöparilla, mutta me ollaan ajateltu niin, että tämä on tavallaan tämmöinen keskustelurunko, mutta jokaisessa koulussa, oppilaitoksessa pitää sitten sopia, että mikä siihen yksikköön parhaiten sopii. Me ollaan ajateltu niin, että yhteisöllisessä opiskeluhuoltoryhmässä sovitaan, että ketkä ne meidän koulussa on, jotka tämän keskustelun vetää. Ei ole mikään este, etteikö siinä voisi olla kuraattori, psykologi, terveydenhoitaja esimerkiksi tai joku muu toimiva kombo siitä koulusta. Ja mä mietin, kun kerrotaan tästä yhteisöllisestä opiskeluhuollosta, niin silloinhan siinä voisi olla joku opettaja sitä kertomassa. Miten, entäs nämä yhtenäiskoulut, että näetkö, että siinä on tarvetta, että jos on niin kuin sama kuraattori, psykologi, terveydenhoitaja jatkaa yläasteelle, niin vai oliko nämä ihan erillisiä, että niin kuin alkoi aina uusi koulu silloin 7-luokan? No, mun mielestä ei ole siis mikään este, etteikö yhtenäiskoulussa voisi aivan hyvin toteuttaa tätä. On ihan mahdollista, että ei ole kuitenkaan se kuraattori ja psykologi esimerkiksi tulleet niin tutuiksi. Sitä paitsi toi mielenterveyden käsi, niin se on joka tapauksessa ihan hyvä ottaa siinä 7-luokan alkaessa mun mielestä esille. Joo, se on ihan totta. Kouluterveydenhoitajan varmaan, jos on yhtenäiskoulu, niin on sillä tutumpi sitten jo monille. Ja monissa kouluissahan tehdään semmoista 7-luokalle kouluun tulotarkastusta, 7-luokan tarkastus siinä vaiheessa. Mutta varmaan niin kun se pitää joka koululla miettiä ja joka kunnassa erikseen. Kiitos paljon.